Tultiin tänne. Täällä oli tällaisia kädettömiä homomulkkuja. Vittu! Vittu! Saatana! Enkä helvetti, kun hakattiin toinen täällä. Eli toinen ottaa. Tämä on juttu. Hakattiin. Vittu! Joku pissaa! Juulena! Tänään voisi olla muinainen valsahointilintu. Linnun kakkaa käytettiin ihmisten soitelemiseen ja sit sitä syötiin. Ai vittu! Ai vittu! Miksi aina lähtee täysin vittua? Vittu kamera vaan menee. Tää on hullu vittu. Ei mitään pissiksi sille, tsekka. Toisella D3 laittis tuonne. Peetikka poka. Ei! Happy meal! Ei vittu, sen saa sen lelu! Ei! Ei pieni! Anta pojille paljon isomman. Ihan oikein kokoinen. Mikä ton nimi on? Jos sä kuvaat mä oon sillä kameralla, että on sä kuvaat täällä ihmisissä. Okei, mä lopetan. No aina mennä Pasi-Pekka.